Terve, miten teet Airbnbtä ammattimaisesti? Minä olen Janne Immonen, olen yrittäjä, asunto- ja kiinteistösijoittaja, ammattimainen Airbnb-yrittäjä. Ja mulla itsellähän on Jyväskylässä kalustettuja asuntoja Airbnbissä, lisäksi Varkaudessa on kokonainen kiinteistö. Tällä hetkellä reilu 20 asuntoa ja mä oon kaikki päättänyt alusta lähtien, että mä teen ne ammattimaisesti. Mitä se sitten tarkoittaa? Tällä videolla käydään läpi nämä toimintamallin erityispiirteet, sitten mennään skaalautumiseen ja laajentavuuteen, että miten voit laajentaa, ja asiakaskokemukseen ja markkinointiin. Ja voit laittaa kommentteja siihen alle, ja mä vastailen niihin sitten myöhemmin. Ja millä tavalla tämä ammattimainen Airbnb eroaa siitä tavallisesta? Monta kertaa mä huomasin, joskus varasin Airbnbistä kohteen, ja mä pääsin sinne paikan päälle, ja ei vitsi, mä tulin amatöörin paikkaan. Eli amatöörihän hallinnan kamat jostakin mahdollisimman halvalla. Siellä on, voi olla heikkolaatuiset petivaatteet, ei ole mitään semmoisia selkeitä järjestelmiä. Ja sitten kun taas ammattimainen Airbnb on, niin asiakkaalle lähtee asiankuuluvasti viestit ja ohjeet, miten sä pääset asuntoon. Ja ammattimainen Airbnb on, että sä aina pääset niin kuin automaattisesti sinne asuntoon, että sun ei tarvitse lähteä avaimia mistään metsästämään, vaan että siinä on selkeä polku, että miten sä pääset asuntoon ilman, että tarvii keneltäkään ruveta avaimia ehtimään ja kyselemään. Ja toinen asia on tietenkin nämä huonekalut, että huonekalut on kaikki ostettu uutena ja se kokonaisuus on niin kuin mietitty, että mitä kaikkea tarvitaan, että ei ole vaan jostakin raavittu kamoja kasaan. Sen päälle on tietysti, että ammattilaiset huolehtii asunnosta. Monta kertaa tavallaan Airbnbissä voi olla, että se omistaja kautta yrittäjä yrittää tehdä kaiken mahdollisen siivouksista, petivaatteiden pesuun ja yrittää säästää joka paikassa. Ja siellä ei ole oikeasti mukava olla. Eli kannattaa vaan valita myös semmoisia Airbnbitä majoituskohteeksi, mitkä on niin kuin ammattilaisten huolehtimia, koska siellä asumusmukavuus on niin paljon parempi ja kaikki on viimeisen päälle, niin kuin meilläkin täällä Jyväskylän asunnoissa. Kaikki sängyt on tullut suoraan tehtaalta, hotellitason laadukkaita sänkyjä. Mäkin tiedän monia, ketkä kehuskelee tuolla, että ovat käyneet kierrätyskeskuksesta hakemassa vaikka minkälaista tavaraa, vähän maalanneet ja viksanneet. Ehkä se kuulostaa joistakin hyvältä, että ollaan vähän säästetty, varsinkin sieltä omistajalta, että se on itse säästänyt tosi paljon rahaa, mutta sitten taas ollaan käytetty tosi paljon aikaa siihen, ja se malli ei ole kovin skaalautuva, ja sieltä kierrätyskeskuksesta voi tulla ikäviä yllätyksiäkin mukaan, niin sen takia mä en semmoisissa paikoissa käy, mitkä ei ole ammattimaisesti pyöritettäviä. Ja millaisia prosesseja sitten tämmöiseen Airbnb-kohteeseen mä oon kehittänyt? Ihan ensimmäisenä kertana, kun mä pistin nettiin vuokralle näitä, että ihmiset pysty varaamaan, niin minun puhelinhan soi koko ajan. Koko ajan tuli puheluita, ihmiset kyseli, että miten sinne pääsee, miten kaikki toimii. Ja multahan meinasi jo hermopalaa siinä, että ei vitsi, tää on ihan liian raskasta, että pitääkö tää lopettaa. No ensimmäinen isompi juttu oli, että mä digitalisoin sen asiakaspolun, että kerrotaan asiakkaalle ne asiat jo etukäteen, että mitä pitää huomioida. Laitetaan ne automaattilukot sinne oviin ja annetaan asiakkaalle se pääsy sinne milloin tahansa sen jälkeen, kun check-in aika on alkanut, että ne pääsee koodilla tai puhelimella sisään, niin se helpottaa niin kuin kaikkien elämää ihan tosi paljon. Ja sen jälkeen tietysti pitää ruveta miettimään näitä kaikkia muita siivouksia, petivaatteita, kiinteistöhuoltoa, kaikkea niitä, että miten ne kaikki toimii, että ei voi vaan yrittää itse tehdä kaikki, olla siivoamassa, ehtimässä asiakkaita ja kaikkea samaan aikaan, koska se ei niin kuin yksinkertaisesti skaalaa mihinkään. Sä voit muutamaa sillä tavalla hoitaa, mutta se on äärimmäisen rankkaa ja rasittavaa ja monta kertaa tosi stressaavaa. Ja sä et pysty keskittymään siihen, että mikä oikeasti olisi tärkeää, eli miten sä saat niitä asiakkaita sitten lisää. Ja sitten siitä mennäänkin skaalautumiseen. Eli jos me halutaan skaalata, meillä pitäisi olla ne prosessit aika selkeänä. Pitäisi olla huonekalut selkeänä, pitäisi olla se asiakaspolku selkeänä. Ja sitä kautta pitäisi olla myös järjestelmät selkeänä, että miten me saadaan rakennettua semmoinen kokonaispaketti, että me voidaan ruveta tekemään sitä moneen eri paikkaa ilman, että meidän työmäärä niin kuin
nousee tai se rupeaa kuormittamaan meitä liikaa. Monella tämä on tosi iso ongelma ja sen takia mäkin olen vähän hiljentänyt. Mä en ole laajentanut näitä niin nopeasti kuin pystys. Ja välttämättä semmoinen kokonaiskaalautuva paketti ei tule siinä hetkessä, vaan se pitää sitten rakentaa ajan kanssa ja kahtoa, että mitenkä ne kaikki palikat sopii yhteen ja saadaan asiat toimimaan. Ja sen jälkeen me voidaan lähteä toisiin kaupunkeihin, me voidaan lähteä jopa toisiin maihin tai samaan kaupunkiin eri paikkaa. Ja me saadaan pyörimään ne asunnot oikealla tavalla, että asiakkaat viihtyy niissä. Ennen kaikkea me saadaan niitä asiakkaita ja ettei polteta itseemme loppuun siinä, että ollaan sitten 24/7 töissä eikä pystytä mitään muuta tekemään kuin niitä työtehtäviä niissä asunnoissa. Että se ei ole niinku yhtään mukavaa. Ja mä oon tosissaan mennyt laajentaa Airbnb-toimintaa vielä tässä tulevaisuudessa. Ja sen takia mä koko ajan kehitän niinku skaalattavammaksi tätä omaa systeemiä. Ja sitä mä muuten opetan myös tässä Next Level Real Estate-kurssilla, jos teitä se enempi kiinnostaa, että mitä kaikkea pitää huomioida. Ja mä myös tätä, niin kun, mitä ohjelmia mä käytän. Mä koko ajan tutkin uusia ja yritän rakentaa siitä semmoisen mahdollisimman skaalattavaa, että niin kuin tää Jyväskylän kohekin, niin mulla on Varkaudessa se hotelli vanha postitalo. Mä rakentelin sinne kaikki entäks valmiiksi, kaikki testasin ja sitten rakensin tänne Jyväskylän. Tää oli paljon nopeampi asia tehdä. Seuraavan kerran taas, kun tulee seuraava kohe, niin se taas nopeutuu ja mä oon taas kehittänyt sitä pakettia, että mä pystyn hallittamaan koko ajan isompaa ja isompaa kokonaisuutta. Ja ei kannata vaan niitä haalia ympäriinsä ilman miettimättä, että miten sä pystyt operoimaan niin kuin tehokkaasti ja skaalaamaan tehokkaasti ennen kuin sulla ne perusasiat on kunnossa. Mutta sulla voi olla, niin kuin minunkin tapauksessa, mulla oli vanha postitalo, siinä oli alkuun se 15 kämppää. Mä rupesin sillä harjoittelemaan ja siellä rupesin aika äkkiä huomaamaan, mitkä asiat toimii ja mitkä ei. Ja sitten rupesin tiivistämään sitä ja miettimään paljon tarkemmin niitä työtehtäviä, että mitkä siellä pitää niin kuin hoitaa ja mitkä pitää tehdä. Ja sitten mennään asiakaskokemukseen ja markkinointiin, että miten sä varmistat sen asiakkaan tyytyväisyyden ja erinomaisen asiakaskokemuksen. Ihan ensimmäisenähän, että meidän pitää tietysti varmistaa niiden kalusteiden taso, että meillä on varmasti hyvät kalusteet. Ja meidän pitää varmistaa myös siivouksen taso, että siivous tulee välttämättä tehtyä niin kuin hyvällä tavalla. Vaikka palkataan siivousfirma, jos ne ei käydä ikinä sitä kahtomassa, niin siellä voi olla vaikka minkälaista. Ja sen päälle kannattaa asiakkaalta ihan kysyä, että minkälainen, miten sä viihdyt, että kysytään tähtiä. Mä lähetän joka kerta, kun asiakas on ollut, niin automaattiviestillä, niin se on semmoinen kuin revy.fi, niin sieltä lähetän asiakas tyytyväisyyskyselyn, ja alkuun, jos sulla ei ole automaattiviesti, niin sinne voi vaan laittaa vaikka puhelinnumeron tai WhatsAppia ja sähköpostia lähettää, että mitä tykkäsit majoittumista vanhalla postitalolla, ja sitten ne laittaa sinne 1-5 tähteä ja kertoo. Ja se niin kuin auttaa kehittämään tosi paljon sitä omaa niin kuin konseptia tai sitä hotellia tai kiinteistöä, missä sä teet sitä Airbnbtä. Välillä mä oon jopa alkuvaiheessa, mä soitin asiakkaalle ja kysyin, että mitä tykkäsit, onko jotain kehitysideoita, varsinkin jos oli jotain isoja asiakkaita, ketkä paljon käyttää tulevaisuudessa, niin niitä kannattaa aina kuunnella. Ja pikkuhiljaa, aina kun huomataan, että tuo puuttuu, niin sitten vaan lisätä niitä sinne, niin saadaan semmoinen, että mahdollisimman monet asiakkaat olisi tyytyväisiä ja aina tavoitellaan, niin kuin täällä Jyväskylässä tavoitellaan 5 tähteä ja Varkauden tapauksessa meillä on tavoite 3,5-4 tähteä, koska se on vanhempi kiinteistö, niin sieltä ei voi oikein odottaakaan, että tulisi aina 5 tähteä, mutta 4 tähteä on tosi hyvä ja ollaan niin kuin siinä tyytyväinen ja sielläkin me lähetetään joka kerta ne asiakastyytyväisyyskyselyt. Ja sitten kun me saadaan niitä hyviä asiakastyytyväisyyskyselyitä, niin nehän pystyy sieltä ohjelmasta jopa suoraan jakamaan Instagramia ja Facebookia. Ne on parhaita mainosasioita, että mitä sä voit mainostaa ne asiakastyytyväisyydet. Ja mä tiedän, että monta kertaa se voi olla vähän vaikea kysyä, mutta Airbnbhän lähettää ne automaattisesti ja sä voit sitten kytkeä senkin siihen ohjelmaan ja saada sieltä ne kyselyt sinun omaan someen. Tai sitten sä voit itse vielä laittaa erikseen ne kyselyt menemään, niin se luo niin kuin sitä lisää asiakaskuntaa. Ja tämän päälle mietitään vielä markkinointistrategioita, että millä tavalla saat
niitä asiakkaita, niin omasta mielestäni ihan ensimmäisenä kannattaa keskittyä vaikka Booking.comiin, Airbnb:hin, hios siellä, niin kuin kuvat, tekstit, kaikki nimetykset viimeisen päälle, että sä rupeat sieltä saamaan asiakkaita. Ja sen päälle keskittyä omaan nettisivuun, että saat sille paljon näkyvyyttä, että ihmiset kun ehtii vaikka kalustettuja asuntoja tai Airbnb-kohteita tietystä kaupungista, niin jos sulla on siellä, niin se pomppaa aika äkkiä esiin. Niin se koko ajan niin kuin generoituu sillä tavalla hyväksi, jos sä teet hyväksi niin kuin itsellesi sille kohteelle, koska se koko ajan rupeaa näkymään entistä enemmän siellä. Tietenkin jos sulla on niin kuin yksittäinen asunto, niin ei välttämättä kannata lähteä rakentelemaan mitään hirveitä nettisivuja. Mutta jos sulla on useampia, ja mullakin on täällä Jyväskylässä vasta 4 kämppää, mutta mä oon käyttänyt siihen tosi paljon siihen nettipuoleen näkyvyyteen ja sieltä sitten tulee yksi, tässäkin oli yksi vakuutusyhtiökeissi tuli, niin sehän on jo 15-20 tonnin diili, se yksi ainut diili mikä sieltä tulee, niin se voi aika äkkiä maksaa itsensä takaisin. Ja näissäkin nämä saattaa tuntua alussa vaikealta, mutta kun niitä rupeaa harjoittelemaan ja oppimaan, ja sitä ei ole pakko tehdä itse, koska sen takia mä oon luonut tämän Next Level Real Estate-koulutuksen, mikä löytyy tuolta sivulta ja alla on vielä linkkikin sinne. Tai tuossa itse asiassa taitaa olla kanssa se linkki. Niin tuu sinne kurssille, mä kerron siellä nämä kaikki salaisuudet, mitä sun pitää tehdä, että sä pystyt rakentamaan siitä sun Airbnbistä skaalattavaan ja että sun ei tarvitse itse käyttää kaikkea aikaa siihen, että millä tavalla sä pyörität niitä. Mäkin voin lähteä tästä ulkomaille vaikka Taimaaseen ja sieltä käsin hoida asioita ja kaikki toimii. Ei tarvi olla niinku yhdessä paikassa antamassa avaimia, siivoamassa ja tekemässä, että kaikki vaan pitää suunnitella vapautta edistävällä tavalla. Kiitos ihan mielettömästi, jos sulla on tosissaan mitään kysymyksiä, niin laita ne tuohon alle. Muista kommentoida ja muista tykätä tätä videoa ja muista seurata. Ei mulla muuta kuin mielettömiä Airbnb-kokemuksia. Kiitos.